heistä sveissa! Vihdoinkin päästään kämppävideon pariin. Ja näitä kaikki on odottanut. Niin tässä videossa me vähän järkätään meidän kämppää ja me rakennetaan meidän baaritiskiä. Siitä mistä me ollaan puhuttu niin paljon. Ei voida kumminkaan liikaa näyttää, koska kämpän esittely on tulossa. Tosiaan käytiin Rustassa, tuli ostettu vähän kaikkea. Tuli ostettu uusi mikrokupu. Pyykkikori, vähän skumppalasei ja mun baby. Suunnitelmana olisi alkaa nyt laittaa tänne kaikki laseja ja kaikki. Voidaan nyt näyttää tästä tää osa. Tästä tulee niinku tää meidän baaritiski. Et sitten jossain vaiheessa saadaan hyllyjä, niitä ei nyt tuu tässä videossa. Tästä me lähdetään liikkeelle. Tähän me aletaan nyt täyttelee vähän kaikkea. Pääsette mukaan seuraamaan, mitä me keksitään tuohon meidän baaritiskiin. Sieltäkin tuli aarre.